Niin me siis kuvataan Tää on tänään. O&A-video. Ja mä voin aloittaa. Mä oon siis täytän 13 ihan just viikon päästä. Ja mä en kerro mun nimeä, mut mua kutsutaan Melmuks. Ja me molemmat asutaan Tampereella. Ja mä oon Kelmo. Ja mä harrastan voimistelua. Mä harrastan ratsastusta. Ja siis mä harrastan keppareitakin. Ja joskus käyn ratsastaa. Keppareita, puuponeja ja tälleen. Ja Sama. ratsastusta ja voimistelua. Sama ja sama. Joo. Ja mutta me ollaan jo melkein minuutti. Me ei. No ei. Joo, esim. Me ei kerrota meidän koulua. Ja tälleen. Ja ei näyttää mitään taloja ympärillä, eikä niinku. Mä saan muuten kävellä puheen kädestä. Joo, mä en Niin, tää opettaa video varmaan on tässä, koska me tehdään tätä mini, koska meidän noi videojutut ei toimi. Niin me joudutaan tehdä niinku shorts niinku videoita, niinku isona videona, niin, niin kiitos kun katsoit, moi moi! Ei tää vielä, hei. Sä voit painaa tosta.